aikaisemmin ehkä on jollain lailla erkaannuttu siitä sodan uhkan ajatuksesta, mutta sitten sota Euroopassa on järkyttänyt suomalaisia ja aktivoinut sitä maanpuolustusajattelua ja maanpuolustustahtoa. Tervetuloa Reserviläisen Gona-podcastin pariin. Minä olen Paavo Airo ja meillä on tänään täällä vieraana Miina Kaarkoski, maanpuolustuskorkeakoulun tutkija, joka erityisesti maanpuolustustahtoa olet viime aikoina tutkinut. Niin kerrotko vähän lyhyesti, että mitä tällä hetkellä on työn alla? Joo, kiitos. Tällä hetkellä työn alla on useampiakin hankkeita informaation vaikuttamiseen ja sosiaaliseen mediaan liittyen, ja ajankohtainen on tällainen puolustustahdon resilienssi informaatiovaikuttamisen ympäristössä, eli PURE-hanke, joka alkoi nyt tämän vuoden alusta, ja siinä keskitytään suomalaisten maanpuolustustahdon kehitykseen, ja maanpuolustustahto on nyt tässä nykyisessä turvallisuuspoliittisessa ympäristössä, jossa Ukrainassa käydään sotaa, ja Suomesta on tullut NATO-jäsen. Joo, eli tänään siis oikeastaan keskustellaan just tuosta maanpuolustustahdosta, ja voitaisiin tähän alkuun vähän tiivistetysti ottaa, että mitä oikeastaan tarkoitetaan, kun puhutaan maanpuolustustahdosta, niin miten sä itse sen koet näiden, mitä nyt on tullut tutkittua tässä viime vuosina, niin miten se ilmenee se maanpuolustustahto? No se on tavallaan yksinkertainen sana tai asia, se tarkoittaa, tai sen ydin on suomalaisten tahto Suomen puolustamiseen. Mutta sitten kun sitä tarkemmin miettii ja erittelee, niin se merkitykset onkin monenlaiset ja riippuu kontekstista ja tilanteesta, missä maanpuolustustahdosta puhutaan, että mitä sillä kulloinkin varsinaisesti tarkemmin ottaen tarkoitetaan. Että useimmiten maanpuolustustahto julkisuudessa näyttäytyy nimenomaan maanpuolustustiedotuksen suunnittelukunnan mielipidekyselyiden kautta, jossa kysytään suomalaisten näkemyksiä ja mielipiteitä ulko- ja turvallisuus- ja puolustuspolitiikasta. Vuosittain julkaistaan nämä mielipidemittausten tulokset, ja niissä kiinnostuksen kohteena on nimenomaan just suomalaisten maanpuolustustahto yleensä erityisesti, vaikka niissä kysytään paljon muitakin asioita. Ja siellä näissä mielipidemittauksissa kysytään maanpuolustustahtoa kahdella tapaa, yleisenä maanpuolustustahtona, jos Suomeen hyökätään, niin tulisiko suomalaisten mielestänne puolustaa Suomea kaikissa olosuhteissa, vaikka tilanne näyttäisi epävarmalta, ja sitten henkilökohtaisella kysymyksellä, jossa tiedustellaan vastaajan omaa halukkuutta toimia maanpuolustuksen eri tehtävissä. Ja voi ajatella, että tällä maanpuolustustahdolla onkin kolme semmoista keskeistä merkitysulottuvuutta, joista ensimmäinen on nimenomaan tämä tämmöinen kansalaisten tai suomalaisten tuki puolustuspolitiikalle, sen ylläpidolle ja kehittämiselle. Sitten toisena merkitysulottuvuutena henkilökohtainen tahto yksilöllä itsellään osallistua kykyjensä ja taitojensa mukaan maanpuolustuksen eri tehtäviin. Ja kolmantena on sitten se, että kun puhutaan maanpuolustustahdosta, esimerkiksi valtiojohto puhuu tai sitä ylläpidetään vaikka puolustuspoliittisissa selonteoissa, niin se sisältää tämmöisen viestin ulkovalloille, jossa korostuu se, että suomalaiset pitää Suomea puolustamisen arvoisena, ja meidän asevelvollisuuden varaan rakentuva puolustus on uskottava, kun kansalaiset sitä laajasti. Kansalaiset haluavat osallistua maanpuolustukseen, tahtovat puolustaa Suomea, ja sitä kautta voi ajatella, että maanpuolustustahtoon sisältyy tämmöinen pidäkkeen ulottuvuus myös. Joo, oikeastaan voisi ottaa kiinni tästä vielä. Mainitsit niin kuin henkilökohtaisen maanpuolustustahdon, että on paljon erilaisia ihmisiä ja osa on käynyt intiin ja osa ei ole käynyt ja paljon eri ikäisiä tietysti, että se ikäkin vähän vaikuttaa siihen, että miten niin kuin henkilökohtaista maanpuolustusta tai sitä, että miten siihen voi osallistua, niin ajatellaan, niin minkälaisia eroja tällaisella henkilökohtaisella tasolla voidaan just nähdä maanpuolustustahdossa. Se tosissaan ihmiset voi ymmärtää sen ja kokea eri tavalla maanpuolustustahdon merkityksen, että no jos ajatellaan perustuslakia, niin siellä maanpuolustusvelvollisuus koskee kaikkia perustuslaillisena velvollisuutena, mutta käytännössä se
ihmisten mielissä yhdistyy ja jäsentyy pitkälti asevelvollisuuden kautta. Ja sen takia niin tämä maanpuolustustahdon merkitys voi toisille olla, kuten noista, miten just luettelitkin erilaisia tekijöitä, ikää ja muut, niin se merkitys voi olla konkreettisempi ja henkilökohtaisempi kuin, niin kuin sitten taas toisille. Että voi ajatella, että jos on suorittanut asepalveluksen ja vaikka kuuluu reserviin, niin on erilainen ajatus siitä niin kuin omasta toimijuudesta ja osallisuudesta ja tietenkin se, että myös muillakin on mahdollisuus sit hakeutua vaikka vapaaehtoisen maanpuolustuksen toimintaan, mutta sitten taas toisille, joilla ehkä ei ole niin kosketusta vaikka asevelvollisuuteen tai muuten niin kuin sit henkilökohtaisesti päässyt osalliseksi maanpuolustuksen parissa toimimisesta, niin se kytkös voi olla vähemmän suora tai sellainen jäsentymätön. Ja tällaisille henkilöille sit voi olla, että se maanpuolustustahto tarkoittaa jotain vähän niin kuin epäselvempää, enemmän tämmöistä yleistä tahtotilaa siihen, että Suomea tulee puolustaa. Tai sitten voi olla henkilöitä, joille maanpuolustustahto niin kuin ennemmin näyttäytyy sellaisena ihan toisenlaisena rauhaa ylläpitävänä toimintana. Esimerkiksi rauhanjärjestöjen jäsenet osa saattaa kokea vaikka, että he ovat myös maanpuolustustahtoisia, vaikka eivät sitten halua niin kuin aseellisen maanpuolustuksen parissa toimia. Ja eroja on myös siinä, että mitä kukin ajattelee puolustavan tai niin kuin puolustettavan, että pitääkö tärkeänä niin kuin arvoyhteisön puolustamista, yhteiskunnan puolustamista laajemmin, hyvinvointivaltion puolustamista, perheen tai suvun tai oman kotiseudun puolustamista. Ja kaikki nämä voi vaikuttaa siihen, että miten kukakin kokee maanpuolustustahdon merkityksen. Niin oikeastaan tuosta heräs ajatus, että just kun puhutaan maanpuolustustahdosta ja maan puolustamisesta, niin sekin varmaan voi just vähän niin kuin vaihdella, että mitä ajatellaan, että mitä puolustetaan, kun puolustetaan maata. Kyllä, joo, se voi vaihdella, että mitä ajatellaan, kun puolustetaan maata, että onko se just niitä maarajoja vai onko se sitä tosissaan omaa kotiseutua tai sitä demokraattista yhteiskuntaa, mikä meillä on. Että se puolustamisen arvoisuus koostuu monenlaisista tekijöistä ja ei ole välttämättä helppo erotella tai eritellä, että mitä siitä kukin ajattelee. Ja tietysti tällä hetkellä nyt, kun Suomi on mennyt NATOon mukaan ja NATO tuo vähän niin kuin erilaista ajattelua tähän, niin voitaisiin siitä ottaa kanssa kiinni, että miten sä uskot, että se vaikuttaa, että siinä tulee mukaan myös ne muut maat, mitkä liittyy tai kuuluu NATOon, että miten se vaikuttaa niin kuin siihen ajatteluun maanpuolustustahdosta, että ajatellaanko pelkästään Suomen puolustavista vai koko NATOn vai? Se on mielenkiintoinen kysymys. Ei, varmaan riippuu siitä, että miten suomalaiset ymmärtää sen NATO-jäsenyyden merkityksen ja sen, että mitä ajatellaan, että se jatkossa tarkoittaa puolustuksen ja puolustukseen osallistumisen kannalta. Että Suomessa puolustus pohjautuu jatkossakin asevelvollisuuteen ja laajaan reserviin. Ja tosissaan se on sillä lailla myös NATO-jäsenenä. No aikaisemmin on ehkä ajateltu suomalaisten haluavan nimenomaan puolustaa Suomea ja että maanpuolustustahto on sidoksissa Suomen puolustamiseen. Ja jää nähtäväksi, että miten tämä nyt sitten jatkossa kehittyy. Ei pysty varmaksi ennakoimaan. Naton puitteissa on kyllä toteutettu mielipidemittauksia kansalaisten ikään kuin tahdosta tai solidaarisuudesta muiden NATO-maiden puolustamiseen, jos niihin hyökätään. Ja kun Suomi on ollut mukana näissä viime vuoden mielipidemittauksissa, suomalaisilta on kysytty, ja näiden mielipidemittausten mukaan niin keskimäärin niin NATO-jäsenmaat tai jäsenmaiden kansalaiset ovat myötämielisiä muiden jäsenmaiden puolustamiselle, ja myös suomalaiset ovat tätä mieltä olleet tässä mielipidemittauksessa. Joo, tässä on tietysti niin kuin yleisestikin maanpuolustuksesta ja siihen liittyvistä asioista on puhuttu mediassa ja tässä Ukrainan sota on otsikoissa oikeastaan päivittäin, niin siitä voisi ottaa kiinni, että tässä on ehkä puhuttukin vähän, että Ukrainan sodan aikana ne suomalaisten maanpuolustustahto on kehittynyt vähän niin kuin positiivisestikin. Tietysti Ukrainan sota nyt ei ole niin positiivinen asia, mutta näin niin kuin, että minkälaisissa asioissa se näkyy, että suomalaisten maanpuolustustahto on sen Ukrainan sodan aikana sitten kehittynyt.
Joo, Ukrainan sota on kyllä vaikuttanut suomalaisten maanpuolustustahtoon enemmän kuin nyt vielä voidaan NATO-jäsenyydestä sanoa. Että se nousu suomalaisten maanpuolustustahdossa näkyy hyvin pian Ukrainan tai Venäjän hyökättyä Ukrainaa. Reilu vuosi sitten mielipidemittauksissa päästiin ihan uusiin lukemiin suomalaisten maanpuolustustahdon tasossa. MTS-mittauksissa toukokuussa ja uudestaan loppuvuodesta yli 80% suomalaisista vastasi, että Suomea tulee puolustaa. Ja se on ainutlaatuinen nousu tässä mittaushistoriassa. Muut aikaisemmat merkittävätkin muutokset Suomen turvallisuusympäristössä ei ole aikaisemmilla vuosikymmenillä aiheuttanut tällaista piikkiä. Ja se myös näkyy siinä, että yleinen kiinnostus niin kuin puolustuspolitiikkaan nousi ja myös hakeutuminen vapaaehtoisen maanpuolustuksen pariin kasvoi ihan ennätyslukemiin. No sitten tietenkin toisena puolena oli se, että myös reservistä eronneita on ollut enemmän kuin aikaisemmin. Et kaiken kaikkiaan Ukrainan sota on jollakin tavalla aktivoinut suomalaisten ajatuksia maanpuolustustahdosta ja maanpuolustuksesta. Ja miksi näin on, sitä ei ole ihan yksinkertaista selittää. Et suomalaiset on varmaan samaistunut jotenkin Ukrainan tilanteeseen kenties enemmän kuin jotkut muut maat, joilla ei ole samanlaista sijaintia kuin Suomella. Ja aikaisemmin ehkä on jollain lailla erkaannuttu siitä sodan uhkan ajatuksesta, mutta sitten sota Euroopassa on järkyttänyt suomalaisia ja aktivoinut sitä maanpuolustusajattelua ja maanpuolustustahtoa. Ja ehkä silläkin on merkitystä, että Ukrainan tilanne on osoittanut sen, että pienempikin valtio voi pärjätä tällaisessa tilanteessa. Ja se on jollain lailla sitten vahvistanut sitä suomalaisten kokemusta, että puolustukseen kannattaa panostaa. Niin onko suomalaiset ehkä kokenut sellaista tietynlaista just samaistumista ukrainalaisiin, että löytyykö sieltä ukrainalaisesta maanpuolustustahdosta samanlaisia piirteitä kuin suomalaisesta maanpuolustustahdosta? No ukrainalaisten maanpuolustustahto tai puolustustahto on osoittanut just sen merkityksen, että sillä kansalaisten osoittamalla tahtotilalla ja niin kuin sillä on ihan konkreettinen merkitys suorituskyvylle ja sille, että pystytään pärjäämään. Ja sillä on myös ollut se merkitys, että muut maat on varmaan ollut halukkaampia tukemaan Ukrainaa sen takia, ukrainalaisia sen takia, kun he ovat itse kantaneet sen tavallaan taakan siinä ja osoittaneet sitä halua puolustaa. Ja tosissaan suomalaiset on ehkä samaistunut siihen sen takia, kun meillä on niin kuin historiallisesti sama vihollinen ja Suomella on kokemusta sodasta Neuvostoliittoa vastaan. Mutta sitten on siinä sekin, että tilanteet on kuitenkin ainutlaatuisia, ei voida suoraan jotenkin verrata Suomen kokemuksia tai Suomea tällä hetkellä niin kuin Ukrainaan, että Suomen puolustusta on ylläpidetty ja kehitetty pitkällä aikavälillä pitkäjänteisesti ja Ukrainan lähtökohdat on taas ollut täysin toisenlaiset. Toki molemmissa maissa se, että viime kädessä se on kansalaisten tahdon varassa ja sen merkitystä ei voi millään lailla kyllä ainakaan niin kuin väheksyä. Joo. No just tuossa oikeastaan Natosta jo puhuttiinkin jonkin verran, mutta jos siihen vielä just palataan, että miten tämä suomalaisten maanpuolustustahto vertautuu niihin muihin NATO-maihin. Että jos nyt otetaan esimerkiksi vaikka tuosta naapurista joku Viro, niin kuinka voisi sanoa, että kuinka erilaista se maanpuolustustahto on muissa Euroopan maissa? No, siinä varmaan keskeistä on se, että minkälainen se puolustuspoliittinen ratkaisu tai ratkaisut kussakin maassa on. Että Suomen kohdalla keskeistä on nimenomaan asevelvollisuus ja se on oikeastaan se, myös se keskeinen tekijä, jota pitää miettiä silloin, kun pohditaan, että miten eri maiden kansalaisten niin kuin maanpuolustustahto tai puolustustahto tai englanniksi puhutaan yleensä willingness to fight, niin vertautuu toisiinsa, että asevelvollisuuden kautta se merkitys on niin kuin konkreettisempi ja se koskettaa laajemmin ja suoremmin isoa joukkoa kansalaisia, kun sitten taas toisenlaiset puolustuspoliittiset ratkaisut, niin voi tavallaan tarkoittaa sitä, että se puolustus on jollain lailla kuitenkin etäällä suurimmasta osasta kansalaisista. Niin, sehän tietysti Suomessa on pitkään ollut yleinen asevelvollisuus ja just poikkeuksellinen tapa järjestää tämä maanpuolustus, että varmaan just se on vaikuttanut, että kun sukupolvesta toiseen on se, että iso osa ikäluokasta käy sen armeijan ja näin, niin se varmasti aika paljon just on vaikuttanut siihen suomalaiseen maanpuolustustahtoon. Kyllä, se asevelvollisuus on keskeinen instituutio, joka kautta suomalaiset
muodostaa suhteensa maanpuolustukseen ja myös se niin kuin maanpuolustustahdon kannalta keskeinen instituutio on asevelvollisuus, että tota sen, se on siinä keskiössä ja kaiken pohjana. Ja niin se on myös jatkossakin. Asevelvollisuus säilyy Suomessa ja tota se vuorovaikutuksellinen suhde siinä, että asevelvollisuus rakentaa maanpuolustustahtoa, mutta sitten taas asevelvollisuus ei toimi ilman sitä maanpuolustustahtoa. Että siinä on tämmöinen hyvin vuorovaikutuksellinen suhde. No, miten sä koet itse, että mikä on sitten tärkeää, että miten se maanpuolustustahto saadaan pysymään korkeana nyt tässä, kun varsinkin kun NATOon liityttiin ja Ukrainan sota jatkuu tässä ja maanpuolustus on kuitenkin, tai kaikki siihen liittyvä on kuitenkin tapetilla vielä varmasti aika pitkään, niin miten se saadaan pidettyä korkealla se tahto? Kyllä se pohjimmiltaan liittyy siihen, että kaikista tärkeintä on se, että suomalaiset jatkossakin kokee Suomen puolustamisen arvoisena. Että meidän on pidettävä huolta just meidän niin kuin yhteiskunnasta, ehkäistävä syrjäytymistä, ehkäistävä eriarvostumista, pidettävä niin kuin meidän yhteiskunta noin laajassa mielessä sillä lailla, että ihmiset kokee siihen kiinnittyvänsä ja kokee siihen, että Suomessa jatkossakin on sellaisia asioita, joita kannattaa puolustaa. Mutta samalla on aika vaikea kunnolla ennakoida sitä, että miten niin kuin maanpuolustustahto jatkossa kehittyy, se ehkä hakee vähän muotoa, hakee uusia uomia ja siinä keskeistä on se, että miten kansalaiset ja reserviläiset jatkossa käsittää sen jäsenyyden merkityksen ja sen mahdollisesti mukanaan tuomat velvollisuudet. Asevelvollisuus säilyy, mutta se ei tarkoita automaattisesti sitä, että velvollisuus puolustaa laajenisi yksilöiden kohdalla muiden NATO-maiden puolustamisen velvollisuudeksi. Että se jää nähtäväksi, miten se sitten tosissaan määritellään ja muotoutuu. Joka tapauksessa jollain tavalla on kyettävä laajentamaan sitä maanpuolustustahtoajattelua omaan Suomen niin kuin maarajojen ulkopuolelle. Mutta rauha on laajempi asia kuin yhden maan rajojen sisällä tapahtuva. Että siinä mielessä maanpuolustustahdolla ja siihen liittyvällä ajattelulla on mahdollisuudet laajata myös siihen laajempaa rauhaa ylläpitävää toimintaa. Sitten tässä on tietysti viime vuosina myös puhuttu, että kutsuntoihin otettaisiin myös naiset mukaan ja sitä on pikkuhiljaa kehitettykin sitä asiaa ja onko siinä niin kuin yksi mahdollisuus, että jos naisilla olisi samantapainen kutsuntatilaisuus kuin miehillä, niin että he sitten niin kuin sitä kautta ehkä se maanpuolustus tulee just tutummaksi ja sekin vaikuttaa siihen maanpuolustustahtoon. Kyllä tiedon merkitys ylipäätänsä on tärkeää, että maanpuolustustieto on tärkeää kaiken ikäisille ihmisille. Ja varsinkin siinä niin kuin, kynnyksellä, jolloin pitää harkita sitä omaa niin kuin, roolia maanpuolustuksen parissa ja siihen, että lähteekö suorittamaan asepalvelusta, niin jollakin tapaa se ikäluokka olisi hyvä tavoittaa tasavertaisesti. Ja siinä se kutsuntojen laajentaminen on yksi vaihtoehto. Oikeastaan tähän loppuun vielä just, no NATO-jäsenyydestä puhutaan paljon, niin siitä ehkä vielä voisi ottaa just, että miten just uskot, että tässä nyt sitten, kun se oikein konkretisoituu, että ollaan Naton jäsenenä harjoituksissa ja niitäkin nyt alkaa tulla aika paljon tällaisia just harjoituksia Suomenkin rajojen sisällä, missä Suomi on ihan NATO-maa, niin miten se vaikuttaa esimerkiksi reserviläistä ja niihin harjoituksiin osallistuvien maanpuolustustahtoon? No sitä tosissaan jännä nähdä, miten se vaikuttaa, että tietenkin se NATO-jäsenyys voi hyvin reserviläisten mielissä lisätä sitä puolustuksen uskottavuutta ja sitä ajatusta, että Suomi voi niin kuin tiukan paikan tullen paremmin pärjätä, kun olemme sotilasliiton jäsen. Ja sitä kautta se voi sit vahvistaa sitä maanpuolustustahtoa ja niin kuin kokemusta siitä, että kannattaa itsekin toimia siinä maanpuolustuksen parissa. Mutta tosissaan se haaste tässä on, että maanpuolustustahtoa on totuttu käsittelemään aika voimakkaasti nimenomaan just Suomen puolustamisen kautta, ja nyt meillä on se tilanne, että se pitää jotenkin kyetä määrittelemään uudelleen siitä näkökulmasta, että me olemme sotilasliiton jäseniä. Joo, siinä oikeastaan kaikki tältä erää, että kiitämme oikein paljon kuuntelijoita, ja ei muuta kuin mennään seuraavaa jaksoa kohti. Kiitoksia. Kiitos.